Hyödynnä vastuumyyjän kautta Starkin kattava logistinen osaaminen. Elikkäs neloskerroksen kipsilevyt 13-14. Jees, just näin. Ja sitten seuraavana päivänä siitä, niin vois ne vitoskerroksen materiaalit tuoda kello 14-15 välillä. 14-15. Joo. Ja sitten tässä oli vielä huomiseksi tällainen materiaali. Nää vois tuoda heti huomenna aamulla. Ei mitään, kaikki löytyy. Toimitellaan huomenna aamulla. Ja laitetaan sähköpostiin vielä vahvistus, kun on tehty koneelle. En homma. Vastuumyyjän kautta logistiikka ja työmaan arki rullaa.